Jepu, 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 jepu. Kokeillaanko tota? Välillä jotain muuta duuria. Mä oon innostunut tähän. Se on vienyt ihan tän haarin soittamisen ihan uusille urille. Soittaa tätä. Tai itse asiassa tällähän mä oon aloittanut. Tää on mun ensimmäinen kitara. Ja jotenkin se nyt miellyttää mua kaikista eniten. Sormilla soittaminen ja tää hyräily. Hyräily on kivaa. Poikavuosinahan sitä oltiin kellarissa varmaan neljä kertaa viikossa oli treenit. Ja sitten korvat soi aina monta tuntia sen jälkeen. Se on sitä rockia pitää soittaa kovaa. Ei sitä kuule muuta. Joo. Hei. Vaikka ei sitä ajatellutkaan, niin Elvishän on aina tullut aina välillä tullut kappaleisiin. Mutta se nyt johtuu siitä dikkailusta. Mutta kyllä mä dikkaan paljon kaikkea muitakin, mutta Elvis on ollut se ykkönen. The biggest one. Hän on aina, tulee aina varmasti olemaan the biggest one. Joka tapauksessa. No niin. Mä oon täällä harjoitellut. Ne, mitkä on kaikista yksinkertaisempia, niin ne ei onnistukaan aina niin helposti. Mut nyt jos mä sössin, niin antaa mennä. Siellä on joku, mitä mä en vaan hiffaa. Mä en kato hiffaankaan. Katsotaan, jos mä hiffaisin nyt. Veisin sut paratiisiin, honolulun aurinkoon. Olisin kuin Elvis, shubidubidu. Tyttö, on oleellinen. Tyttö, kun kuulen naurussas kutsun rakkauden. Tyttö, mä oon onnellinen. Mentäisiin uimaan kuutamassa suudeltais. Sais multa sormuksen ja lemmen romantiikkaan. Tyttö, on onnellinen. Tyttö, kun kuulen naurussas kutsun rakkauden. Sinä ja minä, muutakin kuin ystävinä, ois unelma silloin täydellinen. Tyttö, sä oot täydellinen. Joo, tyttö, mä oon onnellinen. Kelpaisko? No kyllä se meni sinne päin. Eiks mennytkin? Joo, siitä on toinen. Siellä on semmonen. Missä mä tein tämän?
Musta tuntuu, musta tuntuu, tyttö, tyttö. Siellä on videokin. Videokin aiheesta. Joo, mä siirryn seuraavaan.